Haluatko lisää voittoa yrityksellesi? Tietenkin. Haluatko kehittää itseäsi toimitusjohtajana? Tietenkin. Pysähdytkö riittävän usein kehittämään yritystä ja itseäsi? Varmaan on usein aika kiire. Olen Erkki Anttila ja autan yrittäjiä kehittämään yritystään ja itseään 30 vuoden kokemuksella. Olen auttanut noin 700 yritystä ja 2000 toimitusjohtajaa kehittämisessä. Otteeni on hyvin konkreettinen. Otetaan heti asioita syrjästä kiinni, katsotaan tärkeimmät asiat ja laitetaan ne kuntoon sekä yrityksessä että sinun omassa osaamisessasi.